Lahden Pohjan piirin käsityötaitureiden Lähemmäksi aurinkoa käsityönäyttely avattiin Petroskoin perinteisten käsityöammattien keskuksessa. Esillä on reilut 70 taitavasti oljista sekä pajusta, puusta ja kivistä tehtyä esinettä. Toimittajamme Alla Salaviova oli näyttelyn ensimmäisten kävijöiden ja ihailijoiden joukossa. Kiurulan maisterilla on ollut sponutut maskaroidu maskat, kansalliset tytit, schlieppäiset ja chömendukset roijah mieldymyy äijille näisille. 10 vuotta takaperin Olga Sokolova ja Julia Mishulskaya tuldih opastumah punomiseh Karelin karoadu pertih. Itse kniigoimi opastuttih da opittih azu erilaisi esinehii. Pohjaksi vallittih valgovenäläjien maisterilla on ollen punomisen nieron opastuksii. Jällis omis ruodolois naiset ruvittih käyttämeh Sveitsarien, Ukrainan ja Amerikan metodiikoi. Vuosia myydäh nierova liženi. Joudaval ajal punon olles jo 15 vuotta. Tässä osoittelus minun ruodolon lisäksi voi nähdä minun opastajan Olga Sokolovan ruodologi. Mukaan toimo tänne osoitettavaksi Juri Mishulskoin puusta kerdettuloi ja Vladimir Smirnovan pajuvičius punottului esinehii. Myö kaikin olemme harrastajat. Muistelit itse kasvatetaan ja kuivata viljua, ruistu, nijou ja kagrua. Vai palavas vies livotetut ollet roijah käsien kundelijöksi ja petäh ruodo. Yhteh kreppäjäh pitää olla 15-30 metriä jo valmistettu olgie. Osuttelus on omal punomisen metodiikkal, luojitului olgitylpuanoi ja muovan mukaisi eläjän olgipuului ja rengahii. Mishulskoinkin visakoivus luojitut mallat vuosat sego Smirnovan pajuvičius punotut čuajukupi ja samvuoru čömendetah osuttelun puoličoi. Nämi ruodului jo osutettih Minskas, Tihvines, Piiterin alvehel ja Lahden pohjan piiris. Hyvä on, kun Karelan piirilöi muassirit, hoit harvaisuus tuvat tänne osutettavaksi omiin ruodoloi. Hyö mieli hyvällä tuldih Karelan rauhallisen kulttuurin keskukset. Ihastuttaa koulua spunomisen ruodo jatkuu ja kehittyy. Linnan eläjät ja gostiat voivat tulla mieliä katsomaan täällä tekniikkaa luojittuloi olgi esinehii. Päivästö lähempi osoittelu ruodau 10. päivässä sulakuudu. Tulkua katsomaan sitä. Tänä teillekin muhahtaa käsiluottu päiväinen ja lämmittää teidän syvendu. Luomisruodu heidän rajatoi ja pohjatoi. Alla Salaviova, Roman Savic, Ilja Rečkov, Viestit Karjala, Petroskoi.